täytyy vähän varoa. Eli nyt tää on tällainen peli kuin Farming Simulator 2 tai maatilapeli, ihan talvi. No ei nyt ihan talvi kuitenkaan talvi olla, no. Mennään vaikka... Tää on tämä tallennu. Continue, joo. Tämä on tämä LM Thick. Tällainen kaupunki ja niin. Nyt otetaan oikeesti kunnon tunnin video vaikka. Tehdään tähtää, ai jee. Ujee. Niin puhuu. Niin. Oi, jaha. Niin, puu, niin. Ai ja. Ja, uje. Ai ja. Jaha, mitä me voitaisiin ekana tehdä? Tuo on joku vihreä touhunki. Mitä täällä pitää tehdä? Pitää painaa H:ta. OK. Tahkun lamppu, joo. Tää on paljon traktoria, joo, tietysti tää on vari ja lintuja vähän ajia. Lähti karkuunkin vaan, mitä? Oho. Toi. Meidän auto on. Mikä tuo on? On toi methäkone, okei, missä meidän auto on tuo?
Tuo on toi, mikä on meidän auto, tuo on puimuri, ei. Ai, tuolla on meidän auto, ei, tuo on tollanen. Tuo on joku traktori. Ei meillä autoa täällä mihään. Täytyy meidän... tuolla on auto. He on tuolla. Meidän täytyy mennä tuolta tonne. No me päästään nyt helposti. No mennään täällä traktorilla sinne, vaikka haetaan ihan autoja tai itse. Laitetaan kuvakulmaa vähän ajia. Tää on tosiaan traktori. Tällainen niinku maatilapeli, Farming Simulator 2. Eli maatilapeli. Tähän niinku hoidetaan maatilaa ja pitää niinku... No me ollaan niinku tällä ja että me hoidetaan maatilaa joo. Meillä on oma maatila tuolla noin tosiaankin. Täällä on paljon kaikkia näitä peltoja, mitäköhän tohrii kahvaa, en tiedä. Jotain vehnää varmaan tai jotain, en tiedä, jotain ihmeellistä. Niin. Jaha. Tuo joku auto, jaha. Juh, kun nää lukee englanniksi, niin mä en oikein ymmärrä näitä, mitä toi hohto tai palkata jonkun työntekijä, joo, 3 tai nopeutta, he on toi kuvakulma, että mihin kamerahan voidaan kuvata tätä videota, tätä pelistä ajia. Täällä on joku tällainen tietyö, niinku täällä keskellä jotain kaupunkia tuohon, toi on jalkapallotaljoni toi. Mihän meidän auto oli? Tuo on toi puimuri. Hetkonen, mihän oli meidän auto? Mihän meidän auto oli? Tää puimuri oli täällä, joo. Ei oo tohhakaan, no jätetään tää traktori nyt kuitenkin tähän parkkiin ja tähän. No mä jätän nyt tän tähän, okei jee. Täällä on joku olohuone. Jaha, ja jotain työhuoneita, jaha. Mikä on toi, joo joku ihmehuone, en tiedä. Täällä on tää Amerikan lippu. Yeah. Tää on kuulemma Amerikassa tää paikka, okei kiva. Mikä hieno leili hiina kävelee. Tää on tällaisia autoja, jaha. Minkä merkki hienää mahtaa olla? LM Rig, joo, nää on LL Rig autoja, joo tiedän. Täällä on Romhohti, Tuo on todella kiva torni. Mihän mun auto oli? Ai he on tuolla. Hetkonen, he on muuten täällä. Tuolla he on joo. Niin he on tuolla he mun auto. Mä en tietenkään löytänyt sitä he. Missä he muuten oli? Oli he täällä? Täällä on mun auto. Kuka täällä kävelee? What? Aika, mitä? Mistä täällä kävelee? What? Mitä täällä kävelee? Mä voin ottaa tämänkin täältä. No mä en voi ottaa, mikäli onkin. En mä saa tuolia vitti ottaa hyvin. Noita ei pysty ottaa, mitä nää on jotain ihme juttuja. Täällä on joku koli. Täällä on jotain...
Tohki, ja niin, no kai nyt. Mä kattelen mitä kaikkea täällä on. Tää on lavoja, niin. Oli 10 minuuttia jo kuvattu tätä videota, ai ei, jaha. Kattokaa kun tää on niin kaunista tähän peli, ai ja. Joo, tosiaankin. No lähdetään tuolla autolla sitten johonkin. Voitais lähteä vaikka... Mihinkäs me voitais lähteä? Me voitais lähteä vähän me voitais vaikka nyt ajaa täällä vähän ympäri täällä koko alueellamme. No ajetaan ympäri täällä näin tätä aluetta ympäri Amerikkaa ja tällä autolla ajaa. Täältä tää näyttää tää auto, tää on vähän tällainen lava-auto. Topataan tähän näin tuo jalkapallotalio, niin joo. Mennään täältä tänne. Joo vaihdekin, joka ääntä vaan pitää, okei, jaha. Ja ui, nyt tuli vähän tiukkoja mutkia, aloitetaan vähän auje. Minkä päin me voitais nyt kääntyä? Käytetään vaikka tonne päin vahemmalle. Ei tuo autoja hyvä ja... Mennään vaikka moottoritielle. Ajetaan oikein ihan kovaa täällä, ai jea. Nyt ollaan moottoritiellä tohjaakin, jahahaha. Ajetaan vähän ympäri tätä maata täällä, hehe. Täällä ja ihaillaan hienoja maihemia, ai. Niin. Tää on kyllä kiva peli, mä oon pelannut tätä melkeinpä jo monta kertaa, kertaa tätä peliä. Tänne vaikka ja jatutetaan vähän tahuja, niin. Ui kamala! Hei no ennen lähti liikennemerkki. Ajettiin vähän toho aitaa vähän. No ei he mitään. Ui. Nyt täytyy vähän varovaisemmin ajaa. Ei tää nyt niin vaikeeta voi olla ajaa tätä autoa, herra jehta tää nyt. Tää lähti nyt vähän kähistä tää auto. Mä en vaan oikein varmaan pysty tekemään mitään peltohommia nyt tähän aikaan, kun nyt on jo talvi haattaa, kyllä kohta haattaa jo tulla talvi tähän peliin, koska tähän peliin jo marraskuu meinaa. Tää peli on aika pitkällä jo. Joo, on he marraskuu, joo, mitä minäkin. Ei nää marraskuuhan oikein pysty enää peltohommia tekemään, ei pysty. Ei oo mahdollista enää tehdä, mun täytyy vaan kieltää tätä tätä Amerikkaa täällä näin tää video. Täytyy vaan odotella, että tulee joku muu kuukausi. Tai oikeastaan tuo aika menee kyllä niin hitaasti, että me ei kyllä voita vaan ajaa täällä vaan. Ja menee kävelee kuin ihminen taas jälleen. Ja he kävelee kyllä aika nopeesti. Ui kamala, mä ajoin ruhjaitaa päin. Siellä oli joku kultatöyselaaho, sinne mä ihan mennä. Ui. Ja kävelee joku vanha papparainen. Taas jälleen, ui. Jo jatketaan vaan, oh yeah, niin.
No mennään tänne päin. Täällä ei ainakaan tuu mitään kultatöyhlyn lakhoa. Täällä päin ihan tahtoi methäkoneajeja. Tuo eläintila, ujee. Ja jäätä voi haalaa eläimiä, mutta meillä ei ole mitään aitauksia. Niin. Ujee, niin. Aijaa. Meillä on aika paljon kyllä rahaa, että me voitais kyllä me varmaan haadaan ostettua joku kulkuneuvo tai joku maatilakone. Kuinka paljon ne maksaa ne maatilakoneet? Täytyy muuten juolla tähän väliin vähän. Juolaa välillä. Ujee, niin. Ihan helposti. Joku auto takana. Niin joo, tohan tiellä toi. Mä vaan nopeasti. Mä voin vaikka ajaa tällä vähän. Ja lukee New Holland. Ota tällä vaikka hinne kauppaa. Ja kauppa oli toha. On toi jo kauppa. Mikä toi on? Ajoneuvokauppa. Kauppa, mistähän noita kaikkia työkoneita ja ajoneuvoja ja muita näitä. Tääkin on ostettu hieltä. Mä oon tosiaan tää omistaja. Mä omistan tän. Tää on joku niinku, mä en tiedä mikä kone tää on nimeltä. Tää on varmaan joku New Hollandin joku niinku tällainen kauhakuorma ja tällainen niinku pikkukauhakuorma ja tää menee kyllä aika hitaasti, tää menee vaan 13, niin kuin näette, niin toi auto ei pääse lujempaa. He voi kyllä ohittaa meidät, kun me ollaan aika hitaita tän ajoneuvon. Kattokaa muuten muukkoa. Oikein toinen kunnon työmiehukkeli. Tai oikeastaan, no on he vähän niinku työmies, joo. Tai oikeastaan, joo, on he vähän niinku tollanen oikein rakennusmie. Joo, tietysti. Tää menee kyllä aika hitaasti, nää on vähän nää työkoneet. Tääkin on kova ääninen, kyllä laitetaan mennä tänne hihälle vähän kattelee. Mutta tää on aika hiihti ajaa tällä, että kyllä tähän pelihähin oikeastaan niinku tälleen. Mennään vaikka tähtä jo tänne. Niin toi auto pääsee sitten vähän nopeampaa menevää määränpää, mihin ikinä olikaan menossa toi auto. Laitetaan he vaikka tän punaisen auton viereen tähän. Oo, hyvä hiinäjiä ja ujee, laitetaan vähän tahkulampua päälle. Ujee, tuo niin kun näette, niin tuo on tää kiva kahha tuolla, noin ujee niin. Niin. Mitä tää voitais ohtaa, aijaa. Tää on tällä ja joo. Tää on näitä kaikkea, no tää on tää merkkejä, joo. Tää on muuten näitä, mitä nää on, kauhakuormaa ja pyöräkuormia, täytyy painaa valit, hei joo.
Halankohan mennyt ostettua tällainen? I don't know. Ei takai, ei. Back. Pui, ei. Ei mulla ei riitä rahat tähän, no voi. Voi riittääkö johonkin muuhun rahat? Tää vielä jotain mitä voi hohtaa. No nää on aika kalliita, kyllä pakkohan on, nääkin aika kalliita kyllä. Olisiko sitä ei näitä metsäkoneita katoilla oikein halautettua, ei. Nää on vaan liian kalliita. Mikä toi on? What it happened here? No tää vois kyllä periaatteessa vuotata. Ei, rahat ei riitä. No, ei tätä pysty vuotaan, kun ei riitä rahat. No. No ei tarvitse tätä työkonetta. En mä oikein, toi vaan liian hidas toi työkone. Se on vaan niin kauhea hidas. No mennään ajaa sitä lava-autoa mieluummin, koska toi on niin hidas toi työkone. Oi 21 minuuttia kuvattu, ai jaa. No kyllä tähtäkin vaan tulee pitkä video, ai jee. Kyllä, jaa. Otetaan tästä, melkein törmähin tahtoa autoa, aha. Hihtä keikkaa, ei kannata törmätä niin paljon, aha. Kiva, ujea. Mennään tänne vaikka vähän käymään tää toisella puolella. Siinä on huoltoasemat ohjaankin. Jos tarvii tankata, no on tähän ja hyvin vielä. Tää on aika rikki tää auto, niin kuin näette toi oranja aika vähän tuo enää. Tää pitää kohta korjata tää auto. Muuten tää saattaa hajota tää auto ja mennä rikki, jos ei tätä korjaa. Kyllä tää oli hyvä korjata tää auto jo. No, mihinkähän täällä on korjaamoita? Mä en tiedä yhtään. Kyllä tää johan oleva auto korjaamo. Mä en vaan tiedä mihin täällä on niin autokorjaamoina. No, en mä tiedä. Ai niinku ei tänne voinut mennä, kun täällä tulee tää kultatöyhlönlaakso. Me ei voida mennä enää tonne, kun tulee toi rahtiaita vastaan, jee. Ei oikein voi enää mennä. Nää vaikka tonne päin, ai jee. Tänne voidaan kyllä mennä, jee. Ujalutetaan muuten nyt vähän taas jälleen ajia. Kun tuli mutka ja joku tuulimylly tuolla, jaha. Uje niin, aijaa. Uje. Otetaan vaan tänne ja... Jaha. Joo, tietysti. Mihinkäs minun voita ajaa? Täällä on niinku näitä teitä niin haitahti oikeesti, kun tää menee niin kauheen tälleen kovaa tää autokin vielä. Noin muut työkoneet menee aika hitaahti. Tää auto menee mukavan kovaa. 116, tää on aika kovaa menee tää auto, tää on kovaa ajoa. Kirjaimellisesti kovaa ajoa, lakoja helpompi. Jos ette tiedä lakkoja ja helpaa, niin kannattaa mennä tilaamaan heidänkin kanava. Niin, kannattaa mennä. Tai ainakin lakon kanava. Niin. Ui, me ajettiin vähän ojaa, tää lähti tää auto vähän kähittää. Voitais lopettaa tää vaikka tämä video tältä ohin tähän. Tehdään jotain muuta peliä, että vielä vähän jotain videota. Tän tallennettua.
Me ihan tallennettiin tää jono, hyvä.